Joukkuiden välistä pisteeroa, sitä on 31 pinnaa. Saipalle kyllä kuriin mahdollinen startti tähän otteluun. TPS:n 2 ylivoimaa. Tasa 2 minuuttia. Harvinainen tilanne. Kiekko on maalissa maalintekijänä Brian Wilson. Maalin syöttäjänä Dan Sexton. Pelattu 1-31. 8 sekuntia. TPS tarvitsi tähän maaliin. Kiekon ottaa Tommi Jokinen. Jokinen vedetään siinä tilanteessa nurin ja Saipa leirissä protestoidaan voimakkaasti. Rangaistusta ei kuitenkaan tule. Kiekko on edelleen Jokisella. Jokiselta hyvä jättö ja nyt on helppo paikka. Ryan Glenn tasoittaa tämän ottelun 1-1. Hienosti tekee Saipa tämän maalin. Se on 5-5 vastaan ja veli Matti Vittasmäelle jälleen 1 miinus. Ja hänen plus-miinus saldonsa on jo surullinen -23. Virtala lähtee oikealta liikkeelle, mutta Mankinen anastaa kiekon ja tolpan kautta taitaa mennä ohi tämä. Markkanen pelaa nopeasti Maalahdelle kiekon, Maalahti poikittain ja nyt on Sami Venäläinen irti. Näin Venäläinen juntaa kiekon maaliin, Sami Venäläinen tekee entistä seuraansa vastaan kauden 3. maalinsa ja se on miehelle maali numero 114. Läpisyöttö keskialueelta Sami Venäläiselle. Jokinen ajaa päin Kumeli Auskasia, joka notkahtaa polvilleen Tavi. Tavi jatkaa. Jokinen puolestaan Patrick Davisille. Davis hakeutuu vetopaikkaan ja loistava laukaus yllättää Hostikan räpylän puolelta. Patrick Davis vie Saipan 3-1 johtoon. Maali on Davisin tämän kauden 15. Ja maalitilastossa 15 osumaa tietää jaettua 5. sijaa. Nyt lähtee turkulaishyökkäys pulli. Pulli reunuksen kautta eteenpäin. Kumeli Auskas tulee röyhkeästi keskelle. Siitä pääsee Sointu yrittämään. Suominen mailojen kautta joutuu kompuroimaan siinä maalilla. Rangaistusta siitä ei kuitenkaan tule. Kumeli Auskas kävelee maalille. Eliitti maalivahti pitää edelleenkin joukkueen johtoasemassa. Vieläpä 2 maalin johtoasemassa. Vittasmäki ampuu ja sama laulu. Jussi torjuu. Sexton maalin taakse Luseniukselle. Lusenius Wilsille ja Wilsi vetää numeroiksi 2-3. Se oli Wilsin mielipaikka. Yleensä kun hän tästä paikan saa, niin silloin herättää. 6-4 vastaan siis pelataan tällä hetkellä. Ja siinä on Kohon yritys. Samalla keskialueella Sexton ja Venäläinen vaihtavat pari iskua. Peliä ei panna poikki. Kiekko on näin Luseniuksella. Nyt se on Miettisellä. Miettinen tasoittaa tämän ottelun, kun 42 sekuntia on varsinaista peliaikaa jäljellä. Kamilo Miettinen onnistuu tasoittamaan. Pelannut hyökkääjä lähtee vauhdilla liikkeelle. Ville Hostikka on vastassa. Davisin hienot harhautukset. Kiekko maaliin. TPS toinen ampuja on pistepörssi ykkönen Dan Sexton. Tänään 1 syöttöpiste hänen tilillään. Minkälainen on ratkaisu? Markkanen torjuu. Ville Koho, Saipa kapteeni, nyt ratkaisija paikalla. Minkälainen on Kohon ratkaisu? Hän tekee maalin ja Saipa ottaa Turusta 2 pistettä mukaansa. Koho, joka tänään pelasi puolustajan paikalla, pääsee kuitenkin lopulta viimeistelemään ja Saipa ottaa 2 päivän aikana 2 vierasvoittoa.